Oppitunti 1, kardiorutiini. Minunkin pitäisi alkaa sisällyttämään enemmän sydänharjoituksia rutiiniini. Se on hieno idea. Kardio on erittäin hyödyllistä sydämen terveydelle. Täsmälleen. Keskityn yleensä voimaharjoitteluun. Molemmat ovat tärkeitä, mutta kardio auttaa kestävyydessä. Totta. Mitä teet yleensä kardioharjoitteluun? Harrastan lenkkeilyä ja pyöräilyä. Entä sinä? Olen ajatellut kokeilla uintia. Se on upea vaihtoehto. Se on vähän vaikuttavaa ja hauskaa. Motivoikaamme toisiamme pysymään rutiineissamme. Oppitunti 2, työn haasteet. Olen pahoillani siitä. Ne voivat antaa sinulle parempia kaatumisia ja lyhyempiä työaikoja. Mutta et voi poistaa niitä kokonaan, eikö? Täsmälleen. Se on osa työtä. Joskus se tuntuu ylivoimaiselta. Kyllä, mutta on tärkeää löytää tasapaino. Samaa mieltä. Taukojen pitäminen auttaa hallitsemaan stressiä. Ja tukijärjestelmän olemassaolo on ratkaisevan tärkeää. Ehdottomasti. Voimme auttaa toisiamme. Jatketaan kommunikointia työkuormistamme. Oppitunti 3, kulkukortit. Voit käyttää transitkorttia matkustamisen helpottamiseksi. Mistä saan yhden noista transitkorteista? Ne ovat saatavilla useimmilla joukkoliikenneasemilla. Se on kätevää. Tarjoavatko he alennuksia? Kyllä, heillä on usein alennettuja hintoja tavallisille käyttäjille. Täydellinen. Matkustan paljon, joten se säästäisi rahaa. Täysin. Se tekee työmatkasta paljon yksinkertaisempaa. Saan sellaisen tänä viikonloppuna. Hienoa. Kerro kuinka se menee. Oppitunti 4, lauantai-suunnitelmat. Entä tämä lauantai-ilta? Toimiiko se sinulle? Kyllä, olen vapaa. Mitä sinulla on mielessä? Mennään ulos syömään ja elokuviin. Kuulostaa hauskalta illalta. Tiedän hienon ravintolan, jota voimme kokeilla. Mahtava. Rakastan kokeilla uusia paikkoja. Ja sitten voimme katsoa sen uuden elokuvan jälkeenpäin. Täydellinen. Odotan sitä innolla. Se on loistava tapa rentoutua. Oppitunti 5, ehdotusten määräajat. Meidän on toimitettava ehdotus ensi maanantaihin mennessä. Oikein. Se antaa meille tiukan määräajan. Kyllä. Meidän pitäisi aloittaa sen työstäminen tänään. Mikä on ensimmäinen askel, joka meidän on otettava? Kerrataan ensin pääkohdat. Hyvä idea. Se auttaa järjestämään ajatuksemme. Sen jälkeen voimme jakaa tehtävät. Täydellinen. Voimme työskennellä tehokkaammin tällä tavalla. Minä hoidan esittelyn. Oppitunti 6, Homebar-projekti. Oletko koskaan ajatellut kotibaarin perustamista? Joo, kuulostaa hauskalta projektilta.
Mihin sen laittaisit? Olen ajatellut käyttää olohuoneen nurkkaa. Se voisi toimia. Se on mukava paikka viihdettä. Täsmälleen. Haluan myös lisätä hienoja koristeita. Millaisia juomia tarjoisit? Klassisia koktaileja tietysti. Kuulostaa hurjalta. Autan sinua mielelläni sen asettamisessa. Oppitunti 7. Leivontavirheet. Ei todellakaan. Yritin lisätä sokeria, mutta se oli korjauskelvoton. Voi ei. Mitä tapahtui? Kakku päätyy roskikseen. Se on valitettavaa. Leipominen voi joskus olla hankalaa. Kyllä, kyse on tasapainosta. Ehkä ensi kerralla leivotaan yhdessä. Se on hieno idea. Voimme oppia toisiltamme. Ehdottomasti. Ja voimme jakaa vinkkejä ja temppuja. Olen innoissani voidessani yrittää uudelleen. Oppitunti 8. Matkakokemukset. Tutkitaan upeita paikkoja. Entä sinä? Rakastan myös matkustamista. Mikä on suosikkikohteesi? Nautin todella matkastani Italiaan. Kulttuuri on uskomatonta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut mennä sinne. Sinun pitäisi. Mitä matkabucket-listallasi on? Japani on listani kärjessä. Se olisi unohtumaton kokemus. Suunnitellaan joku päivä yhdessä matkaa. Oppitunti 9. Toisten kohtelu. Kohtele minua, ja yritän kohdella ihmisiä niin kuin haluaisin itseäni kohdeltavan. Se on hieno filosofia, jonka mukaan elää. Uskon, että ystävällisyydellä pääsee pitkälle. Täysin. Se luo positiivisen ilmapiirin. Ja se rohkaisee muita tekemään samoin. Kyllä, se on hyvän tahdon kierre. Jatketaan ystävällisyyden levittämistä kaikkialla. Ehdottomasti. Se tekee maailmasta paremman paikan. Olen iloinen, että jaamme tämän arvon. Oppitunti 10. Tehokkaan riskinarvioinnin strategiat. Tehokas riskinarviointi on elintärkeää mahdollisten liiketoimintaan kohdistuvien uhkien minimoimiseksi. Ehdottomasti riskien varhainen tunnistaminen mahdollistaa ennakoivien toimien toteuttamisen. Yksi strategia on tehdä säännöllisiä riskinarviointeja kaikilla osastoilla. Kyllä, eri tiimien osallistuminen voi tarjota kattavan kuvan mahdollisista riskeistä. Lisäksi data-analytiikan hyödyntäminen voi auttaa tunnistamaan malleja ja trendejä. Se on totta, tietoihin perustuvat oivallukset johtavat tietoisempaan päätöksentekoon. Riskienhallintakehyksen käyttöönotto voi myös virtaviivaistaa prosessia. Selkeät ohjeet takaavat riskinarvioinnin johdonmukaisuuden. Viime kädessä tehokas riskinarviointi turvaa organisaation tulevaisuuden. Oppitunti 11. Matkan suunnittelu. Minun täytyy suunnitella matkani. Pitäisikö minun varata majoitus ensin? Kyllä, on viisasta varata majoitus etukäteen. Näin voin varmistaa, että minulla on yöpymispaikka.
Täsmälleen. Se on tärkeää, varsinkin sesonkiaikoina. Mitä asioita minun tulee ottaa huomioon valittaessa paikkaa? Sijainti ja hinta ovat tärkeitä. Tarkista myös arvostelujen laatu. Hyvä pointti. Vertailen muutamia vaihtoehtoja. Kerro minulle, jos tarvitset apua tutkimuksessa. Aion. Kiitos tuestanne. Oppitunti 12. Viikonloppusuunnitelmat. Hei. Mitä suunnitelmia sinulla on viikonlopulle? En ole vielä varma. Onko sinulla ideoita? Entä piknik puistossa? Se kuulostaa hauskalta. Rakastan ulkoilua. Voisimme tuoda eväitä ja pelejä. Täydellinen. Pakkaan voileipiä ja juomia. Hienoa. Mihin aikaan meidän pitäisi tavata? Sanotaanko keskipäivällä? Kuulostaa hyvältä. Odotan sitä innolla. Oppitunti 13. Filosofisia ajatuksia. Vaikka paljon otetaan, paljon jää. Tuo on mielenkiintoinen ajatus. Mitä se mielestäsi tarkoittaa? Se viittaa siihen, että tappion jälkeenkin jotkut asiat säilyvät. Kyllä, kuten muistoja ja kokemuksia. Täsmälleen. Ne muokkaavat meitä. Se on lohdullinen näkökulma vaikeina aikoina. Olen samaa mieltä. Se muistuttaa meitä arvostamaan sitä, mitä meillä on. Ehdottomasti. Keskitytään elämän positiivisiin puoliin. Kyllä. Voimme kasvattaa kiitollisuutta yhdessä. Oppitunti 14. Kansallispuistosuositukset. Se on hyvä ehdotus. Mitä kansallispuistoa suosittelisit? Suosittelen Yellowstonea, se on upea monimuotoisella villieläimillä. Olen kuullut siitä ihmeellisiä asioita. Kyllä, geisiirit ja kuumat lähteet ovat henkeä salpaavia. Kuulostaa täydelliseltä paikalta seikkailulle. Täysin. Meidän pitäisi suunnitella matka sinne pian. Selvitetään parhaat vierailuajat. Hyvä idea. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan puistoon. Minä myös. Siitä tulee unohtumaton. Oppitunti 15. Asiakkaiden vaikuttamisen merkityksen ymmärtäminen. Asiakkaiden vaikuttaminen on välttämätöntä uskollisen asiakaskunnan rakentamiselle. Ehdottomasti, kun asiakkaat tuntevat olevansa arvostettuja, heistä tulee usein brändilähettiläitä. Asiakkaiden kanssa tekeminen ja heidän palautteensa kuunteleminen lisää tätä edunvalvontaa. Kyllä, heidän tarpeisiinsa vastaaminen osoittaa, että brändi aidosti välittää. Lisäksi kanta-asiakasohjelmien luominen voi kannustaa asiakkaita puolustamaan brändiä. Se on totta. Kannustimet saavat asiakkaat tuntemaan olonsa arvostetuiksi ja osallisiksi. Menestystarinoiden ja mielipiteiden jakaminen voi myös vahvistaa asiakkaiden edunvalvontaa. Aivan, se rakentaa uskottavuutta ja luottamusta potentiaalisten asiakkaiden keskuudessa. Viime kädessä asiakkaiden vaikuttamisen edistäminen voi johtaa kestävään kasvuun ja menestykseen. Oppitunti 16. Pukeutumislisäys. Se kuulostaa täydelliseltä. Se täydentää mekkoa mukavasti. Olen samaa mieltä.
Värit sopivat yhteen kauniisti. Olen iloinen, että olet sitä mieltä. Kyse on oikeiden lisävarusteiden löytämisestä. Täsmälleen. Ne voivat todella kohottaa asua. Valitaan jotain tyylikästä, mutta yksinkertaista. Hyvä idea. Haluan sen olevan tyylikäs ilman liioittelua. Kyllä. Tehdään ostoksia yhdessä ja löydetään täydelliset tuotteet. Odotan innolla, mitä löydämme. Oppitunti 17. Viileänä pitäminen. Vesi on loistava tapa viilentää tuulisena päivänä. Jotkut ihmiset yrittävät käyttää sitä pysyäkseen virkeänä, eikö niin? Kyllä, varsinkin rannalla tai uima-altaan äärellä. On niin mukavaa rentoutua veden äärellä. Olen samaa mieltä. Lisäksi se on hauska tapa nauttia ulkoilmasta. Täysin. Onko sinulla suosikki vesiurheilulajeja? Rakastan uimista ja melontaa. Hienoja nuo molemmat. Itse pidän melonnasta. Suunnitellaan pian päivä järvellä. Oppitunti 18. Matkustustaidot. Kuulin, että hän tappoi useita susia, jotka hyökkäsivät hänen hevosiensa kimppuun. Vau, se on vaikuttavaa. Hän oppi myös matkustamaan pitkiä matkoja hevosen selässä. Se on arvokas taito erämaassa. Kyllä, se on välttämätöntä selviytymiselle. Se vaatii paljon koulutusta ja kokemusta. Ehdottomasti. Luonnon kunnioittaminen on tärkeää. Ihailen niitä, jotka voivat navigoida haastavissa maastoissa. Minä myös. On innostavaa oppia heidän kestävyydestään. Oppitunti 19. Hotellihinnat. Mikä on huonevalikoima Parkview-hotellissa? Hinnat vaihtelevat tyypillisesti $150–300 yöltä. Se on järkevää mukavalle hotellille. Kyllä, varsinkin kun otetaan huomioon niiden tarjoamat mukavuudet. Kannattaako mielestäsi varata etukäteen? Täysin. Se voi säästää rahaa ja taata saatavuuden. Hyvä pointti. Tarkistan heidän verkkosivustonsa. Kerro minulle, jos tarvitset apua varauksen tekemisessä. Aion. Kiitos ehdotuksesta. Oppitunti 20. Keskinäiset edut. Mielestäni meidän on ehdottomasti varmistettava molempia osapuolia hyödyttävä sopimus. Tuossa on järkeä. Mitkä olisivat mielestäsi avainkohdat, joista keskustella? Ensinnäkin meidän pitäisi keskittyä siihen, mitä kukin osapuoli haluaa saavuttaa. Kyllä, tavoitteidemme ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Mitkä ovat päätavoitteesi? Haluan varmistaa, että kumppanuusme on kestävää ajan mittaan. Kestävyys on tärkeää. Miten kuvittelet sen toimivan? Asettamalla selkeät odotukset ja vastuut alusta alkaen. Samaa mieltä. Näin voimme välttää väärinkäsitykset myöhemmin. Aivan, ja säännölliset sisäänkirjautumiset voivat auttaa meitä pysymään linjassa. Oppitunti 20. Eteenpäin. Autot ja lentokoneet ovat elintärkeitä ihmisten ja tavaroiden siirtämisessä maan halki. Totta.
Ne yhdistävät meidät tavoilla, joita joskus pidämme itsestäänselvyytenä. Mikä on mielestäsi liikenteen merkittävin vaikutus? Se antaa yrityksille mahdollisuuden toimia tehokkaasti ja laajentaa näköalojamme. Täsmälleen. Kuvittele, kuinka rajoittuneita olisimme ilman niitä. Oikein. Voimme matkustaa kauas ja laajalle tutkien uusia kulttuureja ja markkinoita. Ja niiden tarjoama mukavuus on vertaansa vailla. Oletko koskaan ajatellut ympäristövaikutuksia? Kyllä, tämä on huolenaihe, johon meidänkin pitäisi puuttua. Oppitunti 22. Ylpeät hetket. En ole koskaan luopunut siitä, mutta haluan sanoa yhden asian. Voimme olla ylpeitä siitä 5,5 vuoden jälkeen. Siitä on pitkä aika. Mitkä saavutukset erottuvat sinusta? Projektissamme havaittu kasvu ja parantuminen ovat merkittäviä. Kyllä kehitys on ollut vaikuttavaa. Se osoittaa omistautumisemme. Täysin. Kyse on kovasta työstä, jota teemme joka päivä. Olen samaa mieltä. Johdonmukaisuus on todella kannattanut meitä. Ja mielestäni on tärkeää juhlia jokaista virstanpylvästä matkan varrella. Juhla motivoi meitä jatkamaan eteenpäin. Täsmälleen. Pidetään tämä henki elossa tulevissa pyrkimyksissämme. Oppitunti 23. Kuljetuksen ajoitus. Se on hienoa. Kuinka usein bussit kulkevat? Ne kulkevat yleensä 15 minuutin välein ruuhka-aikoina. Se on kätevää. Se helpottaa paljon työmatkaa. Ehdottomasti. Se auttaa ihmisiä suunnittelemaan matkojaan paremmin. Se on fiksu idea. Se voisi vähentää ylikansoitusta. Useimmat ihmiset pitävät sitä sopivana, mutta aina on parantamisen varaa. Totta. Mitä muutoksia ehdottaisit? Ehkä linja-autojen lisääminen ruuhka-aikaan voisi auttaa. Se on fiksu idea. Se voisi vähentää ylikansoitusta. Oppitunti 24. Viihtyisät kahvilat. Se on loistava ehdotus. Voimme myös nauttia lounaan läheisessä viihtyisässä kahvilassa. Hieno idea. Rakastan uusien ruokapaikkojen löytämistä. Minä myös. Millaisesta keittiöstä sinä pidät? Olen suuri italialaisen ruoan ystävä. Entä sinä? Italialainen on upeaa. Tykkään myös kokeilla paikallisia ruokia. Täydellinen. Tässä kahvilassa on hämmästyttäviä pastaa. Kuulostaa herkulliselta. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. Et tule pettymään. Heidän jälkiruuat ovat myös uskomattomia. Saat minut nälkäiseksi. Mennään sinne pian. Oppitunti 25. Yhteistyöedut. Näen tämän lähestymistavan hyödyt. Miten ehdotat, että määritämme nämä? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa aivoriihillä. Tuo kuulostaa tuottavalta. Mitä aiheita meidän tulisi käsitellä? Pystymme tunnistamaan vahvuutemme ja kuinka ne täydentävät toisiaan. Hienoa. Se antaa meille selkeän suunnan. Sitten voimme hahmotella yksittäisiä panoksemme. Kyllä,
Selköys auttaa meitä työskentelemään tehokkaammin. Ja voimme asettaa virstanpylväitä seurataksemme edistymistämme. Rakastan sitä. Se pitää meidät vastuullisina ja keskittyneinä. Oppitunti 26. Maukkaita herkkuja. Heidän leipänsä maistuu uskomattomalta. Voi, en ole koskaan maistanut heidän munia. Ovatko ne hyviä? Kyllä ne on herkullisia. Erittäin pörröinen ja maukas. Kuulostaa houkuttelevalta. Minun pitäisi ehdottomasti kokeilla niitä. Et tule katumaan sitä. Ne sopivat täydellisesti leivän kanssa. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Mitä muuta he tarjoavat? Heillä on myös hienoa kahvia ja leivonnaisia. Se on täydellinen mukavalle aamiaiselle. Täysin. Se on loistava paikka rentoutua. Suunnitellaan pian vierailua ja nautitaan yhdessä ihana ateria. Oppitunti 27. Autojen ymmärtäminen. Nykyaikaiset autot ovat hyvin monimutkaisia, mutta perusidea auton toiminnasta voi olla kiehtova. Olen samaa mieltä. On vaikuttavaa, kuinka kaikki toimii yhdessä. Mikä on mielestäsi auton kiinnostavin osa? Pidän moottoria ja sen tehoa ajoneuvossa erityisen kiehtovana. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka se muuttaa polttoaineen liikkeeksi. Ja autojen tekniikka kehittyy nykyään nopeasti. Täysin. Ominaisuudet, kuten itseohjautuva tekniikka, muuttavat peliä. On jännittävää ajatella liikenteen tulevaisuutta. Jatketaan keskustelua näistä edistysaskeleista. Oppitunti 28. Todellisuutemme. Se jatkuu, ja mitä Salbello kutsuisi todellisuuteni, opettajiimme kuuluu media. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Miten näet sen vaikuttavan meihin? Media muokkaa käsityksiämme ja vaikuttaa päätöksiimme. Totta. Se voi olla sekä hyödyllistä että haitallista. Täsmälleen. Meidän on oltava kriittisiä tiedon kuluttajia. Kyllä, kontekstin ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Uskon, että näistä asioista keskusteleminen voi auttaa muita navigoimaan siinä paremmin. Täysin. Tietoisuus on ensimmäinen askel kohti tietoisia valintoja. Jatketaan tätä keskustelua. Oppitunti 29. Vaihtoehtojen tutkiminen. Se on hienoa. Oletko tutkinut tiettyjä kursseja tai tehtäviä? Kyllä, olen tutkinut erilaisia vaihtoehtoja alallani. Ihana. Mitkä niistä erottuvat sinusta? Olen erityisen kiinnostunut projektin johtotehtävistä. Näillä on kova kysyntä. Mitkä taidot ovat mielestäsi välttämättömiä? Vahvat kommunikaatio- ja organisointitaidot ovat tärkeitä. Täysin. Ne voivat vaikuttaa merkittävästi menestykseen. Uskon myös, että verkostoituminen voi avata monia ovia. Samaa mieltä. Pidetään toisiamme motivoituina uramatkoillamme. Oppitunti 30. Yrittäjyyden tulevaisuus digitaalisessa taloudessa. Yrittäjyyden tulevaisuus kietoutuu yhä enemmän digitaaliseen teknologiaan. Ehdottomasti online-alustat tarjoavat mahdollisuuksia päästä maailmanlaajuisille markkinoille.
Yrittäjät voivat hyödyntää sosiaalista mediaa kasvattaakseen bränditietoisuutta nopeasti. Kyllä, digitaalisen markkinoinnin strategiat voivat merkittävästi parantaa asiakkaiden sitoutumista. Lisäksi sähköinen kaupankäynti mahdollistaa virtaviivaistetut myyntiprosessit ja asiakasvuorovaikutus. Se on totta. Vahva läsnäolo verkossa on tämän päivän menestyksen edellytys. Lisäksi yrittäjät voivat hyödyntää data-analytiikkaa ymmärtääkseen asiakkaiden käyttäytymistä. Juurikin tiedoista saadut oivallukset voivat auttaa parantamaan tuotekehitystä ja markkinointia. Viime kädessä sopeutuminen digitaalisiin trendeihin ratkaisee tulevien yrittäjien menestyksen. Oppitunti 31. Nopea oppiminen. Arvostan sitä. Toivottavasti saan sen nopeasti käsiini. Olen varma, että tulet. Se vaatii vain vähän harjoittelua. Se on rohkaisevaa kuulla. Onko sinulla vinkkejä minulle? Aloita keskittymällä perusasioihin. Kun tunnet olosi mukavaksi, laajenna osaamistasi. Kuulostaa vakaalta suunnitelmalta. Mitä resursseja suosittelet? Saatavilla on mahtavia verkkokursseja ja opetusohjelmia. Tulen ehdottomasti tutustumaan niihin. Kuinka kauan sinulla kesti oppia? Kesti muutaman viikon tuntea itseni itsevarmaksi. Harjoitus tekee mestarin. Pidän sen mielessäni. Kiitos tuestanne. Oppitunti 32. Aika yksin. Meidän on oltava tiukkoja Helenille. Olen samaa mieltä. Hän tarvitsee aikaa yksin pohtiakseen. Siellä on pieni mökki kaukana kaupungista. Se voisi olla täydellinen hänelle. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Rauhallinen ympäristö voi auttaa häntä ajattelemaan. Täsmälleen. Hänen on tärkeää keskittyä itseensä. Miten luulet hänen suhtautuvan ajatukseen? Toivon, että hän näkee sen kasvun mahdollisuutena. Minä myös. Joskus poistuminen on paras ratkaisu. Ehdotetaan sitä hellästi ja katsotaan, miltä hänestä tuntuu. Oppitunti 33. Tukeva ympäristö. On tärkeää ympäröidä itsesi tukevilla ihmisillä. Täysin. He voivat rohkaista sinua, kun sitä eniten tarvitset. Onko sinulla tukijärjestelmä käytössä? Kyllä, ystäväni ovat aina tukemassa minua. Se on hienoa. Miten ne erityisesti auttavat sinua? He kuuntelevat ja neuvovat, kun olen masentunut. Minusta on tärkeää, että tuollaiset suhteet ovat. Ehdottomasti. Positiivisella energialla on valtava ero. Muistutetaan muita, kuinka tärkeää tällaisten yhteyksien luominen on. Oppitunti 34. Vapauden sankarit. Nämä ovat mestareita, jotka auttoivat vapauttamaan maanosan. Kyllä, he tekivät uskomattomia uhrauksia suuremman asian puolesta. On tärkeää tunnustaa heidän panoksensa. Täysin. Heidän rohkeutensa muutti historian kulun. Meidän pitäisi jakaa heidän tarinansa laajemmin. Samaa mieltä. Se innostaa muita puolustamaan sitä, mikä on oikein. Heidän perintönsä muistuttaa meitä yhtenäisyyden voimasta. Kyllä. Yhdessä voimme saavuttaa uskomattomia asioita.
Suunnitellaan keskustelu niiden vaikutuksista. Oppitunti 35. Yhteistyöideoita. Olen samaa mieltä. Meidän tulee myös harkita yhteistyötä vaikuttajien kanssa. Se on fiksu liike. He voivat auttaa meitä tavoittamaan laajemman yleisön. Täsmälleen. Heidän seuraajansa luottavat heidän suosituksiinsa. Millaisia vaikuttajia meidän tulisi kohdistaa? Olisi parasta keskittyä niihin, jotka kuuluvat meidän markkinarakoon. Hieno idea. Heidän yleisönsä on todennäköisesti kiinnostunut sisällöstämme. Mietitään joitain nimiä ja tavoitellaan niitä. Kyllä. Näiden yhteyksien rakentaminen voi todella parantaa projektiamme. Olen innoissani mahdollisuuksista, joita tämä voi tuoda.